5 hyvää syytä hankkia sähköautollesi GoSafe Electric lisäturva. GoSafe Electric varmistaa, että sähkömoottorisi on suojattu yllättäviltä vioilta ja kalliilta korjauksilta. Korkeajänniteakun vaihto voi maksaa jopa 18 000 €, mutta GoSafe Electric kattaa nämä kustannukset, antaen sinulle mielenrauhaa. Latausjärjestelmän viat voivat olla hankalia ja kalliita, mutta lisäturva takaa korjaukset ilman suuria taloudellisia yllätyksiä. Sähköauton korjauskulut voivat olla jopa 29% korkeammat kuin perinteisillä autoilla. GoSafe Electric auttaa välttämään nämä suuret kustannukset. Auton jälleenmyyntiarvo nousee, kun lisäturva on voimassa, koska ostajat arvostavat suojaa tulevilta korjauksilta. Ota GoSafe Electric ja aja huolettomasti.